No niin, mä näytän täältä nyt ensin vähän näitä kortteja, mitä tuli tähän ennen Leijonan porttia kautta Leijonan portin jälkeiselle ajalle. Tälle ajanjaksolle nytten tässä lähiaikoina. Lähipäivät, lähiviikot. Eli täällä näkyy, että nyt niin kuin semmoinen yleinen energia on hyvin sellaista niin kuin lempeätä. Ja ollaan kääntymässä pois sellaisesta niin kuin konfliktista, tai ainakin meitä ohjataan nyt siitä konfliktista niin kuin menemään pois ja keskittyyn siihen meidän korkeampaan minään. Et meillä on hyvin semmoinen aika nyt niin kuin menossa, että me haluttais olla yhteydessä meille tärkeiden ja rakkaiden ihmisten kanssa. Et siellä on ollut vähän semmoista niin kuin ehkä sisäistä tai jopa ulkoistakin konfliktia. Mutta me halutaan nyt lähteä niin kuin rakentamaan jotain uutta itsellemme, joka on se emotionaalinen uusi alku. Ja se kaunis uusi alku täällä näkyy. Ihan upea maljojen ässä. Meillä on paljon toiveita, paljon haaveita. Ja niiden toteutuminen näkyy täällä. Meillä oli jossain se tossa Death-kortti. Eli jostain täytyisi luopua. Ja niin kuin jonkunnäköistä selkeyttä on tulossa, kuu väärinpäin. Ja sitten mikä täällä näkyy, niin on se meidän, niin kuin, nämä kortit mun mielestä kuvastaa niin kuin sitä meidän omaa itseä tässä. Täällä on miekkojen kuningas, kuppien ritari ja sitten toi Hierophant, ylipappi. Meinasin sanoa papitar, mutta tää oli tää maskuliiniversio, tää Hierophant. Niin täällä niin kuin näkyy se, että me niin kuin ollaan otettu tai ottamassa sitä meidän omaa elämää nyt niin kuin haltuun sellaisella niin kuin positiivisen voiman kautta. Ja nähdään niin kuin lempeydellä asiat. Sellaisella niin kuin hyvin niin kuin semmosesta niin kuin jotenkin niin kuin korkeammasta näkökulmasta, että me nähdään niin kuin toistenkin ihmisten niin kuin näkökannat ja kulmat, ketkä meitä on ehkä ennen niin kuin kohdellut niin kuin kaltoin, jos näin voi sanoa. Ja sitten meillä on täällä niin kuin myöskin kauniisti kuningatar ja kuningasenergioita, ja niiden väliin tuli sitten tämä maljojen kutonen väärinpäin. Eli jotenkin niin kuin sitä sisäistä lasta olisi nyt hyvä niin kuin, paitsi niin kuin hemmotella sellaisella hauskanpidolla ja keveydellä, mutta myöskin sitten niin kuin sellaisella tietynlaisella vakavuudella, että ehkä siellä niin kuin tunnepuolella on jotain sellaista, jota meidän tulisi niin kuin nyt niin kuin huomioida ja kohdata ja käsitellä, koska siellä näkyy, että me ollaan niin kuin oltu sellaisessa niin kuin jonkunlaisessa niin kuin sisäisessä jumitilassa, ehkä joltain osin. Kuitenkin se, että täällä on vähän semmoista niin kuin, tästä kortista tulee vähän semmoinen, että onko meillä niin kuin ollut sellaista optimismisuutta sitä tulevaa kohtaa, vai onko täällä ollut vähän sellaista, että okei, mä niin kuin luotan siihen, että ne hyvät ihanat asiat tulee ja tapahtuu ja mä oon niiden arvoinen, mutta silti jotenkin niin kuin sellainen, että onko se sitten se menneisyyden taakka siellä ja jotkut traumat tai tällaiset, niin onko ne niin kuin ollut siellä sitten, jotka estää niin kuin sitä, että ne on ollut nimenomaan siellä niin kuin feminiini tunnepuolella ja niin kuin niitä seuraa se,
se, että me niinku tullaan tavallaan semmoiseksi niinku oman elämämme valtiaaksi ja niinku sitten tavallaan niinku pääteemana täällä se emotionaalinen uusi alku ja täyttymys ja uudet alut ylipäätään, hyvin kaunis energia kuitenkin täällä niinku on. Sellainen hyvin lempeä ja optimistinen. Ja nämä kortit on musta aivan ihanat. Nämä Ethereal Visions Illuminated Tarot Cards. Matt Hughesin kortit on nyt mulle tänään saapuneet postissa ja olen aivan näihin kyllä ihastunut. Laita hei kommenttia, kuinka resonoi tämä tulkinta sinulle tähän hetkeen, kun sen näet. Ja ihanaa tiistaita sinne ja Leijonan portin aikaa.